Maanpuolustuskoulutusyhdistys juhlii tänä vuonna 20-vuotista taivaltaan. Se on julkisoikeudellinen yhdistys, joka toimii valtakunnallisena vapaaehtoisen maanpuolustuksen yhteistyöjärjestönä ja järjestää koulutusta kaikissa maakunnissa. Puolustusministeriö valvoo ja ohjaa yhdistyksen toimintaa. MPK järjestää sotilaallista koulutusta reserviläisille yhteistyössä Puolustusvoimien kanssa. Koulutuksessa voi kerrata varusmiesaikana saatuja tietoja ja taitoja eri aselajeissa sekä harjoitella kouluttaja- ja johtamistaitoja. Kursseilla voi harjaantua nousujohteisesti ja saada vaativampia ja vastuullisempia tehtäviä aina kouluttajasta harjoituksen johtajaksi saakka. Kyllä se on se, että saa itse päättää, jos on kurssin johtaja. Sä itse luot se oma kurssi. Siinä on paljon osia, joka viettää se, että saa kouluttaa, saa opettaa, pystyy kehittämään kouluttajana ja saa olla pois toimistosta. Mulla on toimistotyö, niin tää on kyllä todella rentovaa, että tullaan pois toimistossa ja saa liikkua maastossa. Kyllä se ihmiset on. Että meillä on erittäin hyvä porukkaa siinä maakuntakomppanissa, missä mä oon, ja suurin osa niistä, se tiivis ryhmä, kuuluu myös MPK:n kotuyksikköön. Kurssitarjontaan kuuluu kaikille avointa varautumis- ja turvallisuuskoulutusta. Varautumis- ja turvallisuuskoulutuksen teemoina on kaikille hyödyllisiä kansalaistaitoja, kuten maastossa ja vesillä liikkumista, ensiapua, itsepuolustusta, tulentekoa ja etsintää. Yhdistyksen tehtävänä on myös kehittää naisten mahdollisuuksia osallistua vapaaehtoiseen maanpuolustukseen. MPK:n organisaatiorakenne ja toimintamuodot ovat eläneet sen koko 20-vuotisen toimintahistorian aikana, mutta edelleen keskeinen tavoite on olla läsnä ja tarjota koulutusta kaikissa maakunnissa. Tällä hetkellä 7 maanpuolustuspiirin lisäksi toimivat myös ilma- ja meripuolustuspiiri. Kurssitoimintaa toteuttavia maakunnallisia koulutus- ja tukiyksiköitä on yhteensä 19. MPK:n 14 jäsenjärjestöä ohjaavat toimintaa yhdistyksen kokousten, hallituksen ja luottamuselinten kautta. Hallituksessa ovat valtioneuvoston asettamina myös puolustusministeriö, opetus- ja kulttuuriministeriö, sisäasiainministeriö sekä asiantuntijana Puolustusvoimien edustaja. MPK:lla on kumppanuus- ja yhteistyösopimuksia turvallisuusalan toimijoiden kanssa kotimaassa sekä yhteistoimintasopimus Viron Kaitseliitin kanssa. Kansainvälistä koulutusyhteistyötä tehdään myös Ruotsin maanpuolustusjärjestöjen kanssa. MPK:n historia alkaa vuodesta 1990, jolloin Pariisin rauhansopimusta alettiin Suomen hallituksessa tarkastella uudessa valossa. Alkoi keskustelu vapaaehtoisen maanpuolustustyön tilasta. Vapaaehtoinen maanpuolustustyö sai 1990-luvun alkupuolella aivan uuden vauhdin, kun perustettiin vapaaehtoinen maanpuolustuskoulutus ry. Minulla oli joukkoiston komentajana mahdollisuus seurata tätä työtä täällä Hyrylässä Helsingin ilmatorjuntarykmentissä. Ja innostus oli valtava ja koulutusjärjestelyt ja kurssitus meni vahvasti eteenpäin. Sitten myöhemmin, kun asia kehittyi eteenpäin, huomattiin, että sille työlle pitää löytää yhä enemmän myöskin yhteyksiä siihen, mitä Puolustusvoimissa tapahtuu ja mikä Puolustusvoimien ja tämän vapaaehtoisen maanpuolustustyön yhteinen tavoite olisi. Ja sitä kautta pikkuhiljaa kenraali Valtasen työryhmän myötävaikutuksella syntyi entistä tehokkaampi maanpuolustuskoulutus ry, jonka kurssitus palveli niin Puolustusvoimia kuin vapaaehtoisesti mukana olevia muutenkin. Maanpuolustuskoulutus ry perustettiin vuonna 1993. Vuoden 1994 aikana erityisesti sotilaallisen koulutuksen määrä kasvoi ja laissa määriteltiin Puolustusvoimien yhdeksi tehtäväksi tukea vapaaehtoista maanpuolustuskoulutusta ja edistää maanpuolustustahtoa. Vuonna 1996 perustettiin paikallisosastot ja reserviyksiköt, ja puolustusministeriössä asetettiin vapaaehtoisen maanpuolustustyön neuvottelukunta seuraamaan ja ohjaamaan toimintaa. Työtä lähdettiin tekemään aika
voimakkaalla liikkeellä ajatellen, että nyt tehdään sellainen uusi järjestelmä, että siinä kaikki ovat innolla mukana ja se palvelee puolustusvalmiutta ja vapaaehtoista maanpuolustustyötä mahdollisimman hyvin. Vuoden 1998 aikana hahmoteltiin vapaaehtoisen maanpuolustustoiminnan keskittämistä yhteiseen yhdistykseen. Tämä toteutui vuoden 1999 alussa, jolloin paikallisosastot liitettiin MPK:hon. Se tosin herätti järjestöissä kyllä suorastaan pientä järkytystä, että oltaisiin sotkemassa jo hyväksi malliksi koettu ja heidän maanpuolustusjärjestöjen hyväksymä malli, mutta se osoitti kuitenkin, millä tavoitteella lähdettiin liikkeelle. Samaan aikaan puolustusvoimat sitten omalta osaltaan pyrki myöskin lisäämään omaa panostaan ja valmiuttaan tehdä tätä työtä. Tuli aluetoimistot ja paikallisosastot ja näihin kaikkiin puolustusvoimat itse otti sitten osaa ja antoi apua ja ohjausta kurssitukseen ja kaikkiin, niin se apua tarvittiin. Kun työryhmä oli saanut valmiiksi sitten tämän oman työnsä ja ratkaissut periaatteessa tämän uuden maanpuolustuskoulutus ry:n aseman ja paikan tässä maanpuolustustyössä, niin sen jälkeen asetettiin uusi työryhmä Evesti Leo Kotilaisen johdolla, joka sitten yksityiskohtaisesti ratkoi järjestöjen kanssa kaikki organisaatiot ja yksityiskohtaiset työmenetelmät ja tukitoimet ja taloudelliset ratkaisut ja teki merkittävän työn niin, että sen pohjalta kokonaisuudessaan tänä päivänä voidaan sanoa, että olemme erittäin tyytyväisiä siihen työhön, koska se on ollut pohja tämän päivän julkisoikeudelliselle maanpuolustuskoulutusyhdistykselle. Merkittävä murrosvaihe MPK:n toiminnassa oli vuosi 2008, jolloin laki vapaaehtoisesta maanpuolustuksesta astui voimaan. Laissa säädetään viranomaisten valvonnassa ja ohjauksessa järjestettävästä vapaaehtoisesta maanpuolustuksesta. Lakia vapaaehtoisesta maanpuolustuksesta oli haikailtu vuosikymmeniä, sillä lain toivottiin tuovan maanpuolustusjärjestöille tunnustetun aseman, ratkaisevan järjestökentän hajanaisuuden, tuovan valtiolta lisää rahaa ja paljon muutakin. Eduskunta hyväksyi lain vuonna 2007 ja se astui voimaan vuoden 2008 alusta. Lain saaminen oli puheenjohtajakauteni paras asia. Laki on nyt ollut voimassa 5 vuotta, eikä toiminnassa ole ollut merkittäviä ongelmia. Laki antaa puolustusvoimille nykyistä laajempia mahdollisuuksia yhteistyölle MPK:n kanssa. Viime aikoina vuosittainen kurssimäärä on vakiintunut noin 1600. Vuonna 2012 koulutusvuorokausien kokonaismäärä oli 78 000 ja kurssille osallistujia oli yhteensä 46 000. 2000-luvulla kurssitoimintaa on jäntevöitetty ja pyritty yhtenäistämään valtakunnallisesti. Tavoitteena on saavuttaa korkealaatuinen ja innostava koulutustapahtumien kokonaisuus. MPK tuo koulutusmahdollisuudet jokaisen kansalaisen lähelle maakunnallisten koulutus- ja tukiyksiköiden kautta. Puolustusvoimat näkee MPK:n merkittävänä toimijana myös poikkeusoloihin varauduttaessa. MPK kokoaa maanpuolustustahtoiset reserviläiset yhden koulutusorganisaation alle ja koordinoi toimintaa. Suomen puolustusratkaisu perustuu koko maan kattavaan alueelliseen puolustusjärjestelmään. Maanpuolustuskoulutusyhdistyksellä onkin keskeinen rooli Suomen kokonaisturvallisuuden rakentamisessa ja suomalaisen asevelvollisuuden tukemisessa. MPK:n koulutus tukee Puolustusvoimien järjestämää kertausharjoituskoulutusta mahdollistamalla ja kannustamalla reserviläisiä omaehtoiseen osaamisen ja toimintakyvyn kehittämiseen. MPK:n toiminnan sydän ovat lukuisat vapaaehtoiset toimijat, jotka melko pienen palkatun henkilökunnan ohella toteuttavat kurssitoimintaa omilla alueillaan. Esitän kiitoksen kaikille MPK:n vapaaehtoisille kouluttajille ja lukuisille MPK:n koulutukseen osallistuville. Teette vapaaehtoista työtä, jota Puolustusvoimissa arvostetaan. Toimintaan sitoutuneet kuljettajat, muonittajat ja muut huollon toimijat sekä kouluttajien joukko kohtaavat kursseille tulijan omassa koulutus- ja tukiyksikössään ja viime kädessä tekevät kurssista turvallisen, laadukkaan, opettavaisen ja mieleen jäävän kokemuksen. Olen ihan tykännyt olla, että
kyllä tää oli ihan sitä, mitä mä niinku odotinkin. Että... Ehkä eniten tykkään tästä kurista ja semmoisesta järjestyksestä, mikä täällä on. Ei oo ennen tullut kyllä noin paljon mettärännittyä. Homma toimii silloin, kun sanotaan, että se toimii. Hauska kokemus. Ei oikein mitään negatiivista sanottavaa kyllä tästä. Mikä on parasta? Aamuherätys. Tällä juhlavideolla haluamme kiittää MPK:n jäsenjärjestöjä sekä kaikkia vapaaehtoisia toimijoita ja toivottaa osallistujat lämpimästi mukaan MPK:n kurssitoimintaan.